No niin, nyt mä tein taas tätä juttumalta ihan alusta. Tää mun mielestä tuntuu ehkä vähän paremmalta kuin se alkuperäinen, kun se hävisi se alkuperäinen. Mun mielestä tässä on ihan jumalaa tehty mitenkään. Juu, mitä muuta mä oon tehnyt, niin täältä näkee kautta keessaria. No niin, tässä on nämä kadut tossa kulkee. Tässä on talo. Mä en tiedä, jos tässä on jotenkin pielessä nämä mittasuhteet, niin kirjoittakaa mulle tai jotenkin sanokaa sinne, jos haluatte kommenttikenttää. Sitten Kapernaum. Tämmönen. Nämä on arkeologisen todisteiden avulla koitettu rakentaa, mutta niistä ei ole kaikkea katsottu ylös, niin tässä sitten näkyy taas toinen paikka. Nämä siis olisi siinä pelissä. Magdala. Mä voin perustaa